Lennikalle taipalle ihanaa kun tullu tullut Jouluradion podcast-vieraaksi. Kiitos, että sain tulla ja kyllähän sitä pitää tulla, kun puoliso tänne pyytää. Totta, nimittäin tämä on ehkä kerta, kun mä varmaan esittelin sut virallisesti, Lennikalle Taipale. Vai oliko? Vai puhuks mä kotonakin aina tolleen? No siis mä toivoisin, että sä puhuisit, mutta Lennihän mä oon kaikille <coughs> Lenni. myös teille Jouluradion katselijat ja kuuntelijat. Lenni Lentsu Lenninkäinen. Kyllä, Miten mitä, näitä, näitä, on. Nyt, mitä näitä nyt on? Kyllä. Olet siis muusikko. Muusikon ikää tällä hetkellä 28 20... vuotta. 28 vuotta. Itse asiassa tänä päivänä, 12.12. 12. on mun, mä lasken, että mun ammattilaisura alkoi. Vuonna 1995 mulla oli eka keikka, mikä oli mun niin kuin omalla nimellä, Lennikalle Taipalle Trio, ja siitä päivästä lähtien mä oon Vähän niin kuin elättänyt itteni musiikilla ja sanonut itseäni niin kuin ammattimuusikoksi. Niin tänään on juhlapäivä. Wow, onneksi olkoon. Mä en Kuten muistanut, täs? että tänään on juhlapäivä. Mä myönnän heti. Joo, no tästä voidaan puhua sitten kotona. Ja, jatketaan kotona. Ä, millä muilla elämäntermeillä sä haluaisit itseäsi, ja korjaan tässä vaiheessa, että sä oot siis muusikko ja musiikkituottaja tuottaja myös. Ä, mutta millä muilla elämäntermeillä sä haluaisit itseäsi kuvailla sen lisäksi? No toki mä profiloidun tosi paljon musiikkiin ja muusikkouteen, Et ehkä mä tykkään itse siitä, että ei rupee liikaa niin kun, varsinkin muusi, musiikkimielessä niin kun termejä etsiä itsestä, että kyllä mä niin muusikko koen olevani. Ja että musiikkituotteja, joo, mutta sekin kuulostaa ehkä vähän silleen päälle liimatulta, vaikka se onkin mun titteli vaikka tuolla telkkarissa, kun tehdään, että voisi Finlandia ja noin, mutta ehkä muusikkous on se, mikä, mihin mä oon kasvanut koko ikäni. Ja musiikki on se, mikä on mua ohjaillut koko ikäni, että jos sä kysyt elämän termeistä niin ehkä mä sanoisin niin kuin onnellinen ja rauhallinen muusikko on mun tavoite. Tällä hetkellä onnellisuus, check, rauhallisuus, hakee vielä. Ei ole ainakaan tällä hetkellä rauhallinen. Ei, mutta mä en tiedä, tarviiko ollakaan, koska pieni rauhattomuus tekee tekee itselleni rauhan. Mm, mm, Onko sun vaikea äh, erottaa sitä lennikalle töissä ja sit sitä arkielämän lenniä toisistaan? No, kyllä mä koen, että mulla on semmoinen, en mä voi sanoa, että mä varon sanojani, julkisesti, mutta toki, toki mä oon koko ikäni melkein tai yli puolet elämästäni ollut vähän niin kuin julkisesti, niin totta kai mulla ehkä napsahtaa, sä sen ehkä tiedät itsekin, että mulla niin napsahtaa semmoinen mm. työminä vaikka tämmöisissä tilanteissa enemmän, enemmän päälle, mutta mä toivoisin, että ei mun työminä ja mun arkiminä niin kauheasti kuitenkaan eroa ainakaan niin kuin mukavuuden osalta ja semmoista mä toivon, että, että se sama lämpö välittyisi myös, myös töissä, kuten se välittyisi sitten vapaa-ajallakin. Mm. Joo, kyllä mä varmaan itse sen... Erotaan, että jos sä tulet vaikka skeikalt kotiin, mm. niin sä oot vähän aikaa enemmän, sä et ole ehkä ihan niin se kotilenni, mitä sä oot, sit kun sä tulet. Mutta mut kyllä, se sitten aina viimeistään yön aikana, niin sitten aamulla sä ootkin jo se. Se lenni, se, mutta ei siinä mitään isoa eroa. Mutta. Joo, ja nyt kun me tehtiin, tai nyt kun ollaan juteltu, kun sä rupesit tekemään näitä podcasteja, niin mehän puhuttiin siitä, kun sä tulit, tulit iltaa haastattelemasta kotiin, niin juteltiin siitä, että hän ymmärrät tavallaan nyt sitä esiintymisjuttua enemmän, että sitä jää vähän kierroksille siitä. Mm. Niin sitä mäkin olen tavallaan koko uran kokenut, että se on aikamoinen... Niin kuin, haaste saada sammutettua se moottori, minkä sä oot siinä yleisön edessä tai kameroiden edessä mm. saanut päälle, niin sen takia se kotiinpaluu on aina, että aina että uploadit loppuu kotiovella, mutta tosiasiassa se menee niin, että ne uploadit pitäisi saada omasta päästä loppumaan kotiovella, se mm. mm. sehän on se kyse, mistä tavallaan puhutaan vitsin varjolla, mutta se onkin vaikea ja vaikka mäkin olen sitä 28 vuotta ha nyt harjoitellut, niin kyllä se niin aina sieltä ns. ylhäältä palaaminen on haaste, mutta se kuuluu tähän ammattiin eikä se tavallaan mitään haittaa ja kotonakin mm. ymmärretään. Mm. Se on totta, koska kun mä tulin ää, nauhoituksesta kotiin ja vaikka se on siis murtoosa siitä, mitä säkin esiinnyt, mm. niin ekaa kertaa mulla oli semmoinen olo, että mä oon samaan aikaa ää, rauhaton päässäni, mutta sit mä oon ikään kuin kaikkeni antanut siinä hetkessä, jolloin mulla on väsynyt, mutta rauhaton olo. Ja onko se sellainen... epävarmuuden olo myös? Ja epävarmuuden olo siitä, että että mitä sitä tuli tehtyä, koska mm -hmm. se on kuitenkin julkista, mitä sä sitten teet. Ja toi on pähkinäkuoressa se, mitä mä koen aina, kun mä tuun vaikka suorassa lähetyksestä himaa ja keikältä, että olikohan toi nyt ok, ja se, mitä mä spiikkasin, että olikohan se nyt ok, ja meniköhän tää nyt niinku ihan, että toi on ehkä sitä esiintyjä elämää, mistä ei välttämättä niin paljon julkisesti puhuta, mm. mutta tää on... Mikä on crazy, koska sekin oot 28 vuotta tehnyt tota, että niin. sit se ei kuitenkaan, kuitenkaan niin helpota vai onko se helpottanut niistä alkuajoista? No se on muuttanut muotoa, mutta mä tein toista sataa keikkaa Vesamatti Loirin kanssa, joka periaatteessa hänen pitkästä yskästään aina ennen keikkaa kuuli, että minkä verran jännittää, mutta aina oli niin kuin lähestulkoon joutu niin ihan antamaan yleen ennen keikkaa ja jännitti aina. Ja hän on Vesku Loiri. Ja niin kuin, yksi ystäväni Frank Tikka, semmoinen basisti, sanoi, kun mä olin Susanna Haaviston bändissä aikanaan, joka Susannan mies on Frank ja soitti siinä bassoa. Sanoi, että sinä päivänä, kun hän ei enää jännitä, niin mä lopetan nämä hommat. Mm. Se oli jotenkin makeasti sanottu, että se jännitys kuuluu esiintyjen elämään ja se on ehkä se kuudes kenttäpelaaja, joka tuo sit sen energian siihen tekemiseen, on se podcastin juontaminen tai pianon soittaminen tai mikä vaan, niin sä annat enemmän kuin sua jännittää. Mm. Se jännitys on voimavara, niin. ei sen tarvitse lamauttaa. Niin sä saat adrenaliinia siitä, Just näin. lisää, Pik pikku boostin lisää siihen. Just näin. Okei, no palataan vähän jouluun nyt. Takas lähettiin vähän sivuräitelle, ei se haittaa, tämä oli hyvä keskustelu. Äh, mutta joulun liittyen siis marraskuun lopulla julkaistiin Armon tähti, joulupiisi, jonka sä oot tuottanut, eikö vaan? Joo. Mutta äh, ketä muuta sun tiimiin kuuluu? Joo, se olikin mielenkiintoinen prosessi. on Maiju Oja, niminen oululainen, todella hyvä melodiantekijä, säveltäjä, oli säveltänyt J. Pelkosen runoon. Harmon tähti tämmöisen ja Mä kuulin sitten semmoisen ihan niin kuin kanttoriversion tavallaan, missä oli harmonia ja, ja demolaulu. Ja mä tykästyin siihen. Ja sitten Maju kysyi, että tulisiko mä soittaa siihen pianoa. Mua oli suositellut Matti Paatelma, joka on teille jouluradiollakin käynyt. mirkkaankaa kanssa muistaakseni soittamassa tuttu, tuttu, hahmo itsellenikin, hän oli suositellut, että mä teen aika amerikkatyyppistä pianosoittoa ja sovitusta, että kannattaa munkaan tehdä. Ja sitten siitä se lähti, että mä rupesin sit sovittamaan sitä ja me sen Maijun kanssa vähän niin kuin yhteistuotettiin, mutta mä otin sitten sen taiteellisen tuotanto vastuun ja keksin pyytää Jepa Lambertia solistiksi. Ja, se oli aluksi niin pianolaulu duo ja tehtiin se kahdestaan tuolla studiossa pianolaulu, mutta sitten mulla tuli fiilis, että jos halutaan Amerikkaa ja semmoista, niin jousisto olisi kova ja sitten loistava muusikko Osmo Ikonen suostui tekemään. Itse soitti kaikki viulut, alttoviulut, sellot ja sovitti sen kokonaan ja teki, teki jousisovituksen siihen. Ja lopullinen tulos on nyt jouluradiollakin kuultavissa. Ja on ihana mm. fiilis, kun se viisi nyt on soinut tälläkin kanavalla, niin on, mm. on, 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 tulee, tulee, tulee hyvä fiilis siitä. Mutta se on mielenkiintoinen projekti ollut ja mä oon tosi ylpeä tuosta viisistä ja sen lopputuloksesta. Tiimissä on ollut majuoja Oja, Osmo Ikonen ja Jepa Lambert. Mm. Mikä sulla oli tärkeää, kun sä lähdit tekemään tuota joulupiisiä, että mitä siitä kumpuaa? Millaisia teemoja tai mitä asioita? No mulle joulubiisi aina pitää herättää, herättää että on olemassa musta semmoinen niin pre-joulu, missä on vaikka Frank Sinatra tai Michael Bubbles, niin kuin sä sanoit, Michael <coughs> Bublé laulaa tota niin se on sitä semmoista niinku pre-joulua. Ehkä marraskuun lopuun ja nyt kun me ollaan joulukuussa, niin tässä pikkuhiljaa alkaa siirtymään siihen perinteisempään. Mä puhun mm. omasta joulumusamausta. Niin tämä armon tähti on ehkä just sitä, mikä tähtää siihen aaton ja joulun siihen rauhaan ja tunnelmaan ja siihen keskinäiseen rauhoittumiseen. Niin mulle, mulle se on just semmoinen biisi, mikä voisi olla nyt tietysti puhun liiotelle, mutta uusi sydämeni joulun teen tyyppinen. Että siinä ikivihreä. on semmoinen ikivihreä fiilis mm. siinä biisissä, joka tekee siitä, että se melodia on sellainen, että tämä voisi olla jostain, mutta tämä ei olekaan. Ja teksti on hyvin hengellinen, mutta se toimii jouluun ihan kaikille. Mm. Itekään en ole liian hengellinen tyyppi, mutta mulle on äärimmäisen siistiä, jos pääsee vaikka joulukirkkoon ja mm. kuuntelemaan hengellisiä biisejä jouluna, niin siitä tulee se oikea rauha, mitä siinä ehkä haetaankin. Mm. Ja loppujen lopuksi ehkä se on just se hengellisyys. Niin, just se joulun rauha. Niin. Tuosta tulikin mieleen, että otaksä kantaa sanoitukseen tässä biisissä? Mä oon muutenkin vähän semmoinen sanoitusten kanssa muusikkona, että mä en hirveästi ymmärrä, mitä tekstissä sanotaan. Että mä, mä, kun mä säästän, niin mä tunnen sen tunteen ja sitten mä huomaan yksittäisiä lauseita ja mä tartun säästettäessä niin niihin yksittäisiin lauseisiin. Mutta tässä biisissä, kun mä kuulin, niin mä kiinnitin huomiota oikeastaan vaan siihen tunnelmaan ja melodiaan, mutta en siitä, että mistä kertoo. Mm. Ja taas kun me sun kanssa ollaan hyvinkin tuttuja, niin tiedät, että mä saatan kysyä, että mitä, mitä tässä laulussa sanotaan. Mm -hmm. Jos meillä on joku biisi. mä en niinku, mun kuulun ymmärtäminen ei ole niin hyvä. Mä ymmärrän sen tunteen, se on tosi hyvä ja sen me musiikin, mutta sen, mitä, mikä se sanoma on niin sanallisesti, niin mä en useinkaan ymmärrä. Että mä en niinku tähän tekstiin aluksi kiinnittänyt huomiota muuta kuin, että, että se on aika hengellinen ja se että tulee rauhallinen olo, kun sitä kuuntelee. Mm. Mä, en, mä en osaa niin kuin eritellä, että mistä se kertoo. Mm. Mulla ehkä puuttuu semmoinen hahmotuskyky. Joo, koska mä oon yleensä sitten taas, me ollaan sitten puhuttukin, että mä oon yleensä sitten se, joka ekana kuuntelee sanotusta. Niin, niin kuin aika moni suomalainen tekee niin. Joo. On, jo. Ja sitten vastaavallaan myös ehkä sen perusteella tulkitsee sen, että että oliko tämä nyt semmoinen biisi, mistä mä tykkään, kun olen kuunnellut sitä. Totta kai siihen liittyy se musa siinä taustalla, että sehän on Niin se on yhteispeliä. Niin, yhteispeliä, mutta... Niin. Onko se sulla sitten silleen, että sä saat siitä, kun sulla on teksti, minkä sä ymmärrät, niin sitten se musiikki luo sen tunteen. Ja mulla taas on se musiikki, minkä mä ymmärrän, ja sitten se teksti luo sen tunteen. tavallaan sama, mutta eri, eri puolelta. Eri päin, mm -hmm. joo, kyllä, joo. kyllä. Ne no, on mielenkiintoisia, mielenkiintoisia niin on, juttuja. Niin on, ja sulla on varmaan sillä sitten, että koska sä et siihen sanotukseen niinkään kiinnittänyt huomioon, niin sitten sun tiimistä varmaan muut oli, vai oliko Maiju, Maiju se tyyppi, joka sit kiinnitti siihen huomioon, jos sä enemmän kiinnitit siihen musapuoleen huomioon. Se on just niin, ja sitten kun me Jepa, mä laulatin Jepan sitten studiossa tähän, me oltiin Jepan ihan kahdestaan siellä, ja Jyri Sarjola äänitti Mimik studiossa tuolla Espoossa, niin siinä mä taas sitten luin sitä tekstiä, että kyllä mä mm. sitten kun mä luen ja kuuntelen, niin mä alan tajumaan, missä mennään, ja mä itse niin välillä suoristin Jepan laulua ja välillä jossain, että kun... mä halusin ottaa, kun siinä sanotaan Jeesus siinä alkupuolella, niin Mary J. Blights on tehnyt U2 One Beesin, missä sanoo Jesus, semmoisen mm. niin korun. Niin mä sanoin Jepalle, että otetaan tosta, kun sä sanot on Jeesus, niin otetaan tavallaan laina siitä Mary J. Blights, niin se tekee siinä kappaleessa nyt, kun kaikki kuuntelette sen, niin kun siinä tulee eka keistä sen tekee sen pienen korun alas. Niin mä tommosia asioita mä niin kuin värittelin siellä, tavallaan niin kuin en niinkään horisontaalisia, mutta niin, kuin, mm. niin kuin vertikaalisia asioita, että yksi sana, niin tehdään siihen juttuja. Mä niin kuin, mulla on vähän erilainen tapa. Yeah. Ja Jepahan itse käsitteli sitä tekstiä, että Joo. että hän niin kuin, teki sen tulkinnan, mutta mä sitten tarrasin, tarrasin tiettyihin juttuihin. Joo. Ja sitten mäkin, kun on sattuneesta syystä sun keikoilla ollut vähän enemmänkin, niin mä oon kyllä huomannut, että sit kun sä oot keikalla, niin jos tulee vaikka, se solisti laulaa jonkun, missä tulee vaikka hiljaisuus, niin sä saatat yhtäkkiä niin siinä kohtaa mm. lopettaa soittamisen kokonaan se, pieneksi hetkeksi, että kyllä se sitten kuitenkin kuuntelet sitä sit tosi paikan tulee. Mä, mä, kuuntelen koko ajan ja tosi paikan tulee mä kuuntelen, mä kuuntelen yksittäisiä sanoja, mutta ehkä nimenomaan se, mihin mä reagoin, se on just se, kun mä selitän ihan fiiliksissä nykyään että mä säästän joko horisontaalisesti sitä tunnetta tai sitten vertikaalisesti, niin toi oli täydellinen esimerkki siitä, että jos tulee sana englanninkielimäkä stop, niin mä nostan kädet tai hiljaisuus, mm. niin se on se että tavallaan vertikaalinen tapa puuttua niihin sanoihin. Ja tota mä tavallaan osaan tehdäkin ja siihen mä puutun puutun soittaessani paljon, mutta se ei välttämättä tarkoita, että mä silti ymmärrän sitä kuulemaani kokonaan, vaan mä pystyn niinku tarraamaan pieniin asioihin kiinni ja se on ehkä se, mikä, millä mä elän mm. musiikissa, että mulla on se musiikin kieli ja sitten ne yksittäiset lauseet ja se tunnelma, Et ehkä mä ymmärrän sen tekstin eri lailla kuin ehkä niin vaikka sä. Mm, niin, kyllä. Mutta ei se silti ole, että mä en, mä en ymmärtäisi tai ymmärtäisi huonosti, ei, mutta on ei, ei, ei. erilainen tavallaan näk näkökanta. Niin, ja sen ymmärtääkin siitä, mitä sä teet työksessä, mm. niin sen ymmärtää, että sä otat sen eri kannalta. Kyllä, Joo. mä rakastan säästää tekstiä, Joo. ja se on mun niin se vahvuus. Joo. Et se on mulle, siihen mä koko ajan mä mietin ja puhun siitä paljon, just siitä mm. aina puhun siitä, että mitä mä lähestyn sanoja tai lauseita. Joo. Mitä ajatteli 20 Lennikalle siinä vaiheessa, kun teki Hiutaleet joululevyn? Um, mä olin varmaan siinä vaiheessa sellainen parikymppinen, että mä en paljon ajatellut, että mentiin aika paljon eteenpäin ja mulla oli ura käynnistynyt muutama vuotta aikaisemmin ja siinä oli kauhea, kauhea hässäkkä menossa ja suosio kohos kauhealla vauhdilla. Samaisena kesänä me tehtiin toi levy ihan keskellä kuumaa kesää, niin oli toi Joonas Hytönen show alkanut just telkkarista ja aloin saamaan vähän julkisuutta ja meininki oli aika kova. Mm. että Sitten oli vähän semmoinen, että no ei tehdä tästä joululevyjä, pam, pam ja mennään studioon. Ja ei ihan kauheasti ehkä niinku mietitty, vaan mentiin ja tehtiin. Ja en mä ehkä siihen niinku Varsinkin se maine, minkä se niitti sen jälkeen, ka kaikenlaisten kommellustenkin jälkeen, niin en mä siihen niinku super ylpeä ollut. Mutta nyt kun miettii pidemmän ajan takaa, niin on ihan kiva, että tuli semmoinenkin levy tehty. Harmi, että sitä ei oikein löydy mistään vaan. Yritettiin katsoakin kattoakin tosiaan. Sitähän ei löydy. Spotterista ei löydy. Eikä eikä YouTubessakin jotain ihan muutama lohkaisu vaan, että se, Joo. On, se on jotenkin unohdettu niin. aarre. <laughs> unohdettu aarre. Mutta se, mitä mä kuulin, niin se oli aika semmoista, myös sieltä kuului semmoista kaksikymppistä jotenkin semmoista innokkuutta, semmoista erilaista tehdään luovasti, hauskasti asioita. Joo, huumoria. Huumori läjäys myös varmaan osakseen, niin on silläkin varmaan ollut tietynlaista tilausta, että se on varmaan eri kantilta kuin sitten normaalisti tehdään joulubiisejä. On joo, ja se ehkä kuuluu just nimenomaan siihen ikään ja siihen, siihen mikä oli silloin 90-luvun lopulla just se meininki, että oli, oli just... Ei ollut niin paljon telkkarikanavia eikä mitään striimijuttuja, niin silloin oltiin telkkarissa ja oltiin niin kuin nuoria tähtiä. Ja sitten tehtiin joululevy ja huumori oli väkevästi läsnä. Toki oli myös niin kuin kauniitakin joulubiisejä, mutta ehkä siinä mm. oli enemmän sitä sen hetkistä raapaisua. Ja harmi sille, että se ei, ei sitten ihan, ihan sillä lähtenyt, mutta vieläkin mulla tulee palautetta ihan niinku lähes joka joulu johonkin vaikka Facebookiin tai Instagramiin, että tämä hiutaleita joululevo on meillähän perinne, että me kuunnellaan tätä niin kuin jouluaattona ja joulupöydässä joka, joka, oh, joka vuosi. Että kyllä se on niinku osunut johonkin, että en mä tavallaan halua sitä tietenkään vähätellä. Se oli sen, sen hetken, sen hetken tuotos ja Kyllähän se olisi ihan kiva itsekin kuunnella. No, pitäis, niin. Pitäisikö kuunnella mun musiikkia nyt meillä jouluna Raumalla? Jouluaattona. <laughs> joo, pelkästään. Ainoastaan. Ripiitillä tämä levy. Joo. Tähän Soiva. ei siis tämä on joka päivä, että mä pelkkiä omia levyjä, Anna joutuu kuuntelemaan. Mä istun näin ja kuuntelen. Ja Joo, tämä on tätä. Dikkailen. Pakko dikkailen. Pakko, pakko öö, sitten musiikkituottajana, niin eikö sä tehny tehnyt myös musakonsertteja, ää, öö, tämmöisiä joulumusakonsertteja? Tai no. ainakin sä oot ollut bändeissä, mutta ootko sä ollut myös musatuottajana? No mä oon ollut aika paljon, ollut ehkä bändeissä mukana, on erinäköisiä joulukonsertteja tehty ihan TVCen ja ja myös oikeastaan niin kuin joulukonsertit on mulle vähän semmoinen perinne ollut jo alle 10 vuotiaana, kun mä olin musiikkiluokalla tuolla Espoossa, niin, niin, jo silloin muistan, että mun ensimmäiset esiintymiset oli itse joulukonsertissa. Mä säästin meidän koulun alaasteen kuoroa ja, yeah. ja, me käymme joulun viettohon, oli sen ensimmäisen konsertin viisi, mä olin yhdeksänvuotiaana säästin muistan, mulla on kuvakin, kun mä oon ääressä, ja oli mm. mä olin hyvin pieni kokoinen tyyppi ja mulla oli valkoiset sukat mustien kenkien kanssa. Ja mä oon miettinyt, minkä takia se johtui siitä, että mä olin järjetön Michael Jackson fani ja sillä oli aina semmoiset valkoiset sukat. Niin mä halusin väkisinkin laittaa valkoiset semmoiset urheilusukat ja vähän rypyttää ne tuohon, että mun näkyy mun muun kengät, mutta säästin. Eli mulle joulukonsertit on ollut aina rakkaita. Et sen takia mm. on kiva, että niitä on nytkin tehnyt paljon. Sitten mä oon tehnyt semmoisia duo-kiertueita. Anna Puun kanssa tein yhden joulu konserttirundin, Mikko Kuustonen, Teräs Niska ja Diandra. Diandra. Eli Joo. on itse asiassa aika paljonkin niin. tehnyt. No, jos miettii sitten, kun sä sovitat vaikka voiseen tai mm. Elämäni biisiin tai Linnan jatkoille tai you name it, mm. niin verrattain siihen, että sä teet, sovitat joulumusaa konsertteihin, niin onko siinä joku lähtökohtainen ero? Ei siinä ole. Ehkä koska joulubiisit on tietyn tunnelmaisia, niin silloinhan se sovitus tehdään aina sen biisin tunnelman mukaan. Että on se sitten, niin kun mikä ikinä se biisi, niin se mennään sen musiikin ehdoilla. Että se jouluhan tulee siitä, että se biisi on joulubiisi ja se tunnelma tulee automaattisesti siitä myös sovituksiin. Totta kai on tietyt lainalaisuudet joulumusassa, että kun on vähän kelloa ja belssiä ja mm. semmoista tiettyä joulusoundia, mihin helposti tarttuu, niin semmoista tulee käytettyä. Mutta just kun vaikka Dian Rankin kanssa tai... Anna Puun ja noiden, jota mainittiin, kanssa tehty duona, eli pelkkä piano ja laulu, niin kyllä mä ehkä tykkään siitä se joulun sanomaan kuitenkin se rauha ja semmoinen. Niin mä tykkään, että on, joulukonsertissa on paljon sitä semmoista, että voi niinku nojailla siihen tunnelmaan ja värittää mm. sitä harmoniaa, jolla väli välijustiin amerikkalaisessa estetiikassa ja väli palata siihen vähän virsimäiseen suomalaiseen tai sibeliaaniseen este mm. harmoniseen estetiikkaan, mikä sitten on mulle tuo kylmät väreet, joku ennetsi valtaa loistoa, miten se menee, niin eihän semmoista ei lähde niin kuin sovittamaan uudestaan, vaan mm. se sovitus tulee siitä, että siinä laulaa vaikka Diandra ja mä soitan pianoa, niin se, se on mm. se sovitus. Että aina sovitus ei tarkoita sitä, että jotain muutetaan, vaan sitten kun tehdään omalla tavalla perinteitä, kunnioittaa, niin se, mm. se sovitus tulee siitä. Mm. Et välillä ihmiset tulee sanomaan TV-juttujenkin jälkeen, että olipa hieno sovitus tuosta, vaikka tosiaan se sovitus oli vaan se, että siinä oli tyyppi X-laulo, ja sitten tuli se sound, soundi tekee sovituksen. Et se sovittaminen mm. ei aina tarkoita sitä, että, että teenpä tästä nyt ympyrän muotoisen maljakon, vaan niin kuin se... Niin. Ja se, on... se elää siinä mukana. Just näin. Joo. Onko sun mielestä suomalainen joulumusa genre menossa johonkin suuntaan, tai onko se muuttunut vaikka sieltä ajoin, kun sä oot vaikka 99 tehnyt joulumusaa? Mm. Mä, mä kuuntelen paljon No jouluradio, tämä ei ole edes niin kun nyt kotiin vetämistä, mutta me, niin kun me ollaan kuunneltu paljon jouluradioa menneinä vuosina, niin uudet Mennään. joulubiisit tulee, tulee, on tullut tosi tutuiksi. Ja useimmiten niissä mun mielestä hyvin tavoittuu se joulun taika. Joskus tulee jostain biisistä, kun kuuntelee, niin tulee olo, että jos ei tuossa sanottaisi jouluja, rauhaa ja mitä ikinä, niin toihan voisi olla myös vaikka kesäbiisikin. Mm. Et se onkin mielenkiintoista, että mikä tekee jouluisesta musiikista jouluista musiikkia. Mm. Et se on ehkä tapahtunut suomalaisessa musiikissa sen, että se on, siitä on ehkä lähtenyt tietynlainen perinne-tietous ihan tahallisestikin pois. Mm. Eli yritetään tehdä hyvää musaa ja sitten hyvä teksti ja tehdä niistä sillä, että siitä myös tulee kaiken ikäisille ja kaiken, kun joillekin ihan joulumusiikki voi olla vähän niin kuin sellainen, että en mä halua nyt kuunnella joulumusiikkia, niin, niin, mitä jos me puhuttaisiin vain musiikista, joka on niin, kuin, niin että se, tavallaan se musiikki on siellä pohjalla ihan sitä, että se ei tarvitse olla joulumusiikkia, mutta sitten se teksti ja tunnelma tekee sen. Niin. Oisko se noin? En niin, voi se olla. Mulla itselle tulee mieleen, että kyllähän niissä aika usein on jotain sellaisia, että tietyt asiat, mitkä sieltä toistuu. Mm. Paitsi, paitsi tekstissä niin totta kai siellä yleensä tulee joku semmoinen jouluteema tai joulutarina tai joku. Kyllä mutta... ja joku sitten joku huukki eli joku niin heti tulee joulumaan niin. mieleen. Joku tollainen, mm. ton tyyppinen niin. asia niissä on ja, ja välillä, välillä tulee semmoisia jotka tuntuu, että näistä voi tulla ikivihreitä. Mm. Että kyllä mulla itelle tulee se olo, että se on ihanaa, että se on sen tietyn sesongin. Mä tykkään siitä, että mä saan aloittaa ne ensimmäinen marraskuuta ja sit myös lopettaa ne yleensä sinne mun kohdalla niin se on aika pitkälti sit jo se 26. päivä, kun mä rupean lopettelemaan sitä, mm -hmm. sitä kuuntelua. Niin se on my myös musta ihanaa, että se ää, loppuu siihen, että ne ei ole koko, koko vuoden juttuja myöskään. Se on totta, ja sehän ehkä tekeekin ihmisille sen, että siitä tulee se joulumieli, kun ne ja mm. kun jakaa sen musan kuuntelun just tolle periodille, niin siitähän mm. se tavallaan tulee. Ja mä en tiedä ajatteleeko muut sillä, että on niinku erilaisia vaiheita, kun mä just puhun siitä pre-joulusta, että mulle yeah. se marraskuun joulumusiikki enemmän on sitä amerikkalaista perinnettä ja sitten yeah. enemmän se aatonläheinen on enemmän sitä niinku Suomi. Varpunen jouluaamuna. Niin, Joo. esimerkiksi sekin. Joillekinhan on, että on semmoisia molliviisiä ja tämmöisiä Mulle ne on sitä lapsuuden muistoa ja sitä kylmiä väreitä ja sitä lumen ja sitä koko, mm. koko, tunnelmaa ja sitä mumman perunalaatikon makua, mikä odottaa aattona. Mm -hmm. Joo, mä oon, kyllä, mä oon, kyllä, tosi samanlainen. Rakkaen Rakkain viisi sulle. Mä en edes tiedä tätä. Löytyykö yhtä? No, mä en halua vastata, että niitä on niin monia. Niin. <laughs> että, mä, Have Yourself a Merry Little Christmas mulla on soinut päässä nyt. Esimerkiksi tänä aamuna, kun heräsin, niin se soi ensimmäisenä mulla päässä. Se on mun tämänhetkinen niin jenkkibiiseistä lemppari. Mm. Myös The Christmas Song on ollut, eli joululaulu, ollut pitkään mun niin kun, lemppari, Mel melthormeen siis. Mm. Ja sitten suomalaisista... Toki mulle, kun Vesku on niin rakas tyyppi ja öö, nytkin tuolla jouluriehäkiertueella, mitä parasta aikaa tehdään, niin siellä mä omistan sydämeni laulunteen aina. Sydämeni joulunteen. Mitä mä sanoin? Sydämeni laulunteen. <coughs> Hetkeni Pepe Wilberinä. <coughs> Älkää leikatko pois tätä, koska tämä on totta. Pepe joskus piikka sydämeni joulunteja, sydämeni laulunteja. Me aina, vitsa Ai vitsaillaan siitä kavereiden kanssa ja nyt mä teen itse saman. Pepe, I love you. Uh, Terkut sinne. Todellakin. Paulinalle kanssa, I love you too. Niin tota, sydämeni joulunteja, niin mä spiikkaan joka kerran aina, että tämä on, on, Veskulle. Että se on mulle tosi tärkeä biisi. Ja sitten uh, on jouluyö, ihana. Sä tykkäät Sylviä joululaulusta. Se on mun... Mä... Se on mulla se yksi ainut lemppari joulupiisi, kyllä. ja siitä tulee kans oikeastaan just hanget korkeat nietokset. Jopa Maa on niin kaunis, jota me varmaan molemmatkin pidetään sille, että sitä voi kuunnella ympäri vuoden, mutta kyllä siinä on se joulufiilis, joka johtuu siitä, että me ollaan olleet noista kuorossa. Mm. Mutta sitten vielä yksi pitää, joka on saksalaista alkuperää taitaa olla, mutta Jouluyö ja Juhlayö. Niin siinäkin on se mm. erilaisina versioina mitä jouluradiostakin tulee, niin on musta kiva kuunnella sitä biisiä. Sulta tuli aika monta, sä oot kuin meidän vastaava tuottaja Katri Ketola, jolla joka päivä on uusi joulubiisi. Joo, mutta se tarkoittaa, että joulu on pidetty asia minun ja Katrin päässä. Teidän välillä. Kyllä. No, mä tiedän kyllä tähän vastauksen, mutta miltä sun joulu näyttää tänä vuonna? Vai tiedänkö? Joo, nyt on hyvä kertoa tässä. Mun joulu näyttää tänä vuonna mä odotan sitä tosi paljon. Meillä on perinteisesti mennään, mennään Raumalle hanoppilaan, jossa, jossa laittaa maailman parhaat jouluruoat. Ja mä teen perunalaatikon, josta mä mainitsin aikaisemmin. Se on, mä oon äiti on Seinäjoelta kotosi, niin siellä mumma teki semmoista perunalaatikkoa, missä on kaardemummaa ja vähän makeutta. Ja se on mun semmoinen bravuuri, mitä mä oon tehnyt tosi monta jouluputkea. Ja se on mulle semmoinen niitä perunoiden laittaminen aatona tai sitä edellisenä päivänä ja vähän fiilistellä sitä ja mitä laitetaan mitä laitetaan ekstraa tänä vuonna, että vähän siirappia ja fiilistellä. Niin to, to, tota mä odotan. Ruokaa, rauhaa. Ja sitten meidän Vivian tytär, joka nyt on vuosia ja viisi kuukautta mm -hmm. ihan justiinsa, niin Vivi alkaa ymmärtää kans joulusta enemmän kuin viime vuonna, Va, ihan vauvana, niin se on hauskaa, olisi hauskaa että pikku joulupukki juttukin tehdä kyllä. Niin olisi. Se on kyllä totta. Voi olla, että iskä lähtee yhtäkkiä pois <laughs> lahjojen vaiheessa. Ja... Sillä kun Puk... mulle tehtiin lapsena. Just niin. Aina, äh, oliko se iskä vai isoveli, jompikumpi sanoi, että ne lähtee etsiä joulupukkiin siis niin. johonkin. Että, että, se löytää meille perille. Ja siis aina meni siis aivan täydestä. Joo. Sitten kun meillä tuli joulupukki ja sitten sen jälkeen tuli vasta kotiin se perheen jäsen, joka oli... Paitsi, että ei me voida tällaista puhua nyt, herra, Jes, tässä... Joo, mutta siis oikea joulupukki tulee myös, mutta meille on tulossa oikea joulupukki. Mä tiedän, että väliin kun joulupukki ei pääse, niin perheenjäsen tekee sen, niin, mutta mä, mä, siis meille se tulee se siis oikea, oikea joulupukki, joulupukki. Niin, kun se oikea joulupukki Joo. on niin kiireinen, että ei se aina kerkee. Joo, ja se, on niinku, se on, voi liittyä myös ehkä kiltteyteen. Mm, mm, Ehkä, jos No, jos, Vivi, jos meidän niin tulee, niin... Joulupukki tulee <laughs> joka päivä, vai? <laughs> ei, kun sitä kiltteyttä vielä etsitään. Kyllä, se, mutta no kyllä, se, kyllä se kiltteys löytyy sen joulun rauhan ja tunnelman myötä. Se löytyy. No tota, hei, kerro vielä, miten joulumusa näyttäytyy, tai... No, joulumusa ja musiikki näyttäytyy sun joulunvietossa. Mä tykkään kyllä, että se tun, tunnelma tulee sieltä, sieltä joululauluista mä oon miettinyt sitä, että tykkääksimme siitä, että mä soittaisin itse vai kuunnella. Niin ehkä nyt kun mä mietin, niin olisi ihanaa, että tekee jonkun playlistin, missä olisi niin meidän kaikkien fiilis joululauluja. Ja sitten kuuntelis sitä ja se soisi siellä melkein koko ajan taustalla. Ehkä ennemmin kuin se, että itse soittaisin, nyt, kun on aika paljon soittanut tässä Marras, joulukuus, joulubiisejä, mm. mutta toki jos tilanne tulee, niin voi myös jonkun soittaa, mutta ehkä se merkitsee mulle sitä tunnelmaa. Et siihen musiikki ei tarvitse välttämättä aina pysähtyä kuuntelemaan, vaan se on vähän niin kuin ne tietyt suklaarasiat ja wienernugat ja tietynlainen jouluohjelma, mitä tulee ja joulurauhan julistus. Ja se kaikki porilaisten marssista joulu- ja juhlayöhön, niin se on se tunnelma, mitä mä odotan ja mitä se joulumusiikki merkitsee. Se on, se on se tunnelman luoja, se on se... Mm. Tässä tapauksessa nyt seitsemäs kenttäpelaaja. Mm. Kyllä sä, muistan kyllä melkein kaikki joulut, kun me ollaan yhdessä vietetty, eli kaikki kun ollaan oltu yhdessä, niin aika usein sul tulee sit viimeistään jouluaattona sellainen fiilis, että vitsi kun täällä olisi piano. Joo. Et vitsi kun mä olisin huomannut tänne sähköpianon tai mm. sä olisit halunnut sitä, niitä joulubiisejä kuitenkin vähän itsekin soittaa ja Joo. päästä siihen fiilikseen. Ja toi on se paras fiilis, että jos itse haluaa mullakin ehkä lapsuudessa on silleen, että vanhemmat sanoivat, että no Lennikalle, että pimputas mm. nyt se Petteri Punakunen, soitas vähän joulutunnelmaa, niin silloinhan se joulutunnelma ei ole, jos mä teen sen pakosta. Mm, Et just nyt kun mä sanon, että mä mietin, että mä haluaisin kuunnella, mutta se, että sit, kun se tulee noin spontaanisti, että mä haluaisin soittaa, niin sehän on se joulutunnelma aidoimmillaan. Mm. se musiikki on tullut sitten jotain kautta muhun ilman, että se tuntuu työltä. Niin, niin että se ei ole pakotettu, vaan se on semmoista spontaania siinä hetkessä niin. tuleva. Ihanaa. Mietitään, sä oot nyt puhunutkin jo, maininnut vähän sun lapsuuden jouluja, mutta mikä on se yksi sellainen joulumuisto lapsuudesta pikkulenninä, mikä sinulle tulee ekana mieleen? Tulee Seinäjoen Jou Joupin kylä. Mä itse asiassa fiilistelen vieläkin sitä, kun astuu jouluaattoiltana ulos, odottaa vaikka sitä, että pääsee ruoan jälkeen tulee lahjat tai mitä vaan ja mä menen mun kymmenen vuotta vanhemman isoveljen kanssa luistinradalle, kävelee se tosi kova pakkanen ja ne lumet narskuu ja ei oikein oo mitään tai ketään missään, kaikki viettää omia jouluja ja näkyy koristeet ikkunassa ja sit koko ajan odottaa, että kohta pääsee syömään herkkuja ja sit tulee, tulee takas sinne mummalaan ja ne joulubiisit soi ja siellä ihmiset porisee ja Puhuu ja perunalaatikko on ollut hyvää ja kohta syödä kilo viinernugaat. Niin kyllä se, on se muisto, mikä on. Toki se, että mä aina pikkulen soitti paljon pianoa ja viuluakin piti soittaa, mutta se oli ehkä vähän semmoista kuitenkin enemmän niin kuin vanhempien niin kuin, toiveista, että itse halusi ehkä enemmän leikkiä ja tehdä just sitä, että mennä sinne luistiradalle vaikka luistelee ennen ja tehdä, tehdä juttu, että enemmän mun muistan, muistan tommosia hyviä muistoja kuin välttämättä suoraan musiikkiin liittyen. Niin kuin liittyviä, liittyviä juttuja. Et enemmän se musiikki on silloinkin tuonut vaan sen tunnelman ja muistot, maut, haju, haju, äh, maut, hajut ja se kuulokuva, mikä joulussa on, niin se on mulla vieläkin mm. hyvin lähellä tuossa sydäntä. Se on hauskaa. Mä ä, ilta, iltalta kysyin tätä samaa ja sitten ky, kun kysyin, että toistuuko nämä samat nyt Aikuisena vielä, niin siltäkin sanoin, että no joo, että itse asiassa mm -hmm. tosi paljon samoja juttuja, nyt kun mä kuuntelen sua, niin, niin kyllä meiltäkin löytyy nämä viinernukaat ja, mm -hmm. ja, <laughs> ja perunalaatikot. Perunalaatikot niin. ja nämä tämmöiset rakkaat jutut, mitä sieltä on, niin sitten niitä haluaa toisintaa. Kyllä. Kyllä ja se on vähän silleen, kun ikää tulee lisää, niin tuntuu, että ennen se oli niin kuin joulujuhannus. Joulujuhannus ja nyt tuntuu jo, että sitä viinernukata syödään ympäri vuoden. niin vähän että... söisit sitä ympäri vuoden, Sepä jostä... se, niin tuntuu, saisi <laughs> Kyllä, niin se on... Onneksi ei saa. <laughs> niinpä, harmi. Mutta mulle just se tietynlaiset maut on mulle tosi, tosi joulusta. Mm. Ne no, on ne tietyt, tietyt jutut ja... Tietyt karkit. Ja, ja niin kuin Iltakin sanoi, niin sama juttu itsellä, että ne perinteet on muodostunut silloin lapsena. Mm. Sen takia on tärkeää, että millainen, millainen joulu me annetaan meidän vauvalle. Ne on niitä perinteitä, mitä hän jouluradiossa sitten puhuu niin. 20 vuoden päästä. Niin, se on kyllä totta. Se on kyllä totta. Ää, ensi vuoteen vielä. Mitä, sie mitä siellä on luvassa? Mm. No Voice of Finland lähtee tuossa pyörimään ihan muutaman viikon päästä päästä, joka on nyt 13 kausi mulla ja mä oon tehnyt itse kaikki jaksot kaikilta kausilta, että on, niin kuin, se on mulle silleen rakas. Tämä on kyllä crazy. Niin on, mulla on joskus niin kuin, ihan haastateltukin siihen, että mä taidan olla maailman eniten tehnyt musatuottaja, voi sen niin kaikissa mm. maissa yhteensä. Tota, se, se, jatkuu nyt 13 kausi, meillä on tosi hyvät laulajat mukana ja öö, sitten kun me ollaan nyt joulurieha Osmo Ikosen ja Joonas Kaikon kanssa kiertämässä, niin meillä on myös kesärieha, ja mä näen tuskan sun silmistä, kun on kesällä aika paljon pois, mutta... Mä on... yritän tässä iloisesti nyökytellä, että kiva juttu. Kyllä, mutta kesäriä keikkoja jonkun verran tulos kesällä, ja sekin tulee hyvä fiilis, että saa, saa myös keikkoilla kaiken lisäksi. Ja, mm. ja myös todella paljon toivottavasti kotona olemista ja perheen kanssa olemista. Mm. Musiikkia korville niin ei ollut ollenkaan pakotettu. <laughs> ei. ei. Tota, Ö, otetaan tähän loppuun vielä tämmönen hassun hauska juttu, että mä sanon sanoja. Joo. Ja sä sanot, mitä sun tulee ekana Okei. Okay. Are you ready? I'm ready, Freddy. Talvimaisema. Seinäjoki. Jouluaatto. Pirre. Terko traumalle. Hänen äitinsä. Ö, lempi ääni. Vauvamme nauru. Lempi ääni. Hyvä. Ei vaan, ihanaa. Äh, joulukirkko. Mm. Mulla tuli joulupuu on rakennettu jostain syystä. En tiedä, miten liittyy joulukirkkoon, mutta se kappale alkoi soimaan päässä. Siis voisiko olla, että kouluvuosina, kun oot käynyt joulu Siis ennen joululomaa. Niin siinä niin voi olla, että on rakennettu ja laulettu. Siinä mulla tuli se heti mieleen, kun sä sanoit joulukirkkoon. Joo. Joo. Olisi kiva mennä joulukirkkoon tänä vuonna. Mennäänkö? Olisi aivan Joo. ihanaa. Joo. Öö, jouluherkku. No, se on se perunlaatikko ja kinkku. Kyllä mä, kyllä mä niinku kinkuskitikkaa. Mm. Kinkun kanku. Kinkun kanku. Öö, joululeffa. Holiday. Holiday? Oli pakotettu. Onko nykyään holiday? kyllä mä sen haluan nähdä. Se Mun puolisoni kotona on opettanut mut niin. Oho. Tää on ihanan sisäänpäin lämpiävää, mutta me ollaan myös saatu aikaiseksi ihan hyvää jutteluakin tässä kaiken päältä. Niin ehkä. Tässä me ihan ekaa kertaa jutellaan näin vakavasti keskenään. Niin tai ylipäänsä jutellaan. Totta. Me lopetetaan sitten tämän jälkeen, kun kamerat sammuu. mutta me ollaan vuoden edestä juteltu, niin sitten voidaan taas keskittyä Viner-nukaan rakennettuun. Tuu, tuu. Äh, Viimeinen vielä. Terkut Jouluradion kuuntelijoille. Paljon terveisiä. Äh, suosittelen peliä. Kuunnelkaa Jouluradioa. Biisithän on tuttuja, mutta arvatkaa aina, kuka laulaa. Jos saatte, jos on kaksi lauleja tulee kaksi pistettä. Yksi lauleja yksi piste. Ja, ja huutoäänestys, se kuka ekana saa, tietää niin äh, saa pisteen. Ja se jatkuu jouluaattoa asti. Aloittakaa nyt. Me ei ole vielä koskaan voittanut tätä, mutta tänä vuonna ajattelin haastaa sut nyt, nyt on 12.12. 12, mm. niin tästä 12 päivän veto. Finaali. Joo. Mä oon nimittäin kehittynyt laulajien tunnistamisessa aika paljonkin, niin mä, ja sit mä voin, mutta mitä jos arvon tähti lähtee soimaan, niin sit tehdäänkö niin, että siitä ei tule pisteitä? No, kun voi olla myös, että sä et tunnistaisi sitä, että se on <laughs> Eli si siitä tulee kans piste. Tässä täs mä... kohtaa on pakko, voiko kertoa, Voi kertoa. että me ollaan monta vuotta pelattu tätä, että Jouluradio soi, ja aina, aina äh, kun lähtee uusi biisi, niin sitten mä kilpaillaan siitä, kumpi tunnistaa laulajan, mm -hmm. eikö Kyllä, kyllä. Ei, se biisi on ollut sitten, niinku, niinku, siitä saa ehkä lisäpisteä sitten. Mutta kun sä oot säästänyt niinku, suomalaisista, niin niin isoa osaa mm, kuitenkin. Lähes kaikkia. Niin, yleensä tommoset, jotka on myös tehnyt mm. joulubiisejä, niin sä lähes kaikki. Niin sä et tunnista ihan perus. Niin, mä monesti tulee kyllä mä oon tätä säästänyt. Mutta Otetaan esimerkiksi Didi. Hyvin tuttu, rakas ihminen meille, meille molemmillekin. Niin Lapsemme kummi. Lapsemme kummi myös, niin sä et, sä et tunnista. Tänään oli semmonen, mä heitin lapsen päiväkotiin ja tota, tuli joulupiisi, tuli ta Taivas sylissäni tuli. Niin mä ajattelin, että kuka tää on ja googlasin, niin Dianra. <laughs> niin, No niin, Mä olin sille, että ei ole totta, lenni. Että... Mm. No mut Aina ei voi voittaa. Aina ei ei, ei, ei edes, edes joka kerta. kerta. Ja tähän on hyvä lopettaa. Kyllä, hyvää joulua. Hyvää joulua ja kiitos, kun tulit jouluradion podcast vieraksi. Ki kiitos, että sain tulla. Hyvin me vedettiin.